No kyllä mä sanoisin, että nyt tuli mieleen ensin kyllä rakkaus, koska se perhe on siinä, joka kärsii eniten, mutta myös välittää eniten ja minkä siinä sitten tuhoaa myös eniten siinä omassa addiktiossaan. Ja sitten toivo tietysti siitä, että aina niin pitkä kuin on elossa, niin pystyy vielä tekemään semmoisia valintoja, jotka vie parempaan suuntaan. Itselleni on tärkeää tässä myös se, että tästä voisi kuvitella, että tämä on lätkäelokuva, mutta tämä on oikeastaan aika paljon kaikkea muuta kuin lätkäelokuva. Että itselle tämä on vahvasti niin kuin selviytymistarina ja myöskin rakkaustarina. Siis piti tietysti miettiä jokunnäköinen suunnitelma sille, että missä järjestyksessä kuvataan elokuvaa. Ja sitten nähtiin, että aikataulujen puitteissa on järkevintä, että ensin mä pudotan. En mä pudotin 19 kiloa painoa ensin, että saatiin mut ihan aliravitun näköiseksi narkomaaniksi. Ja sitten sen jälkeen ruvettiin ottaa sitten aika kiireellä takasmassaa, että saatiin huippu-urheilijan näköiseksi. Sitten siitä vielä lisämassaa, että saatiin vähän jo huippu-urheilijaa, joka ei enää elittavoiltaan ihan siinä, missä pitäisi olla. Kyllä siinä oli aika monen fyysinen matka. Aina häkellyttää se, että mitä ammattilaiset saa kameralla aikaisemmin. Aleksi Mäkelän ohjaus ja ammattilaiset näyttelijät ja koko se tuotanto ja kaikki, jotka on ollut mukana siinä, niin se on kyllä niin kuin, se on vau-ilmestys, kun se näkee valmiina musiikit ja kaikki. Ja tulee sellainen ilmestys, että kun on käynyt kuvauspaikoilla ja näkee sitä muutamia kohtauksia tiennyt. Nyt kun näkee sen kokonaisuuden, niin se on vau. Ja oh my god, samalla.